miten jääkiekkojoukkuista nyt on perjakeli kännykkä. On kaikki laittanut arviot. Se oli varattu se, niin se on KK. Hyvä peli oli. Tulis mun törrä sua, että. Ei vittu. Hyvä peli. Moro. Ja hyvä oli. Vähän jätin jalkoihin. Olis 0+1+1. Hyvä luistelu. Hyvin syöttei. 0+0. Kiikari. Oltiin hyvä luistelu. Hyvin pelasit. Vähän oli hakemista. Kiikari. Aika huono peli. Moro.